Esa ja niiden katolle kiipesi joku siis niin lihava mies, se konttaa. Katon harjalla, kuule kun näki. Pia filmaa sitä! Pia filmaa, se voi lähettää sulle. Kauheeta. Joo, siis me ensin luultiin, että se on Esaa, mutta ei se ole. Se konttaa tuossa katoharjalla. Onkohan se on nuohoja kuule. Siis niin lihava ukko, että se on samalla vähän paksumpi vielä kuin Esa. Nuohoja se on. Kauheeta. Hirveän näköistä touhua. Pitkä kuva. Katsotaan se mulle. Älä niin. Näytössä sekin. Okei, joo. Kenen kattoon se pyytää? Essa. Saako se Niin, olla mie siellä? kysyin. Joo. Saako? Joo, kyllä. No niin, no moi. Hieno tyttö. Saat sen lähetetty iskellä siitä. Mm? 3 lounaan jälkeen. Kun Retsi tykäili tonne tuosta väkkäriltä, niin tuli 18 lisää. Sitten lounaan jälkeen Retsi kreaa idiksi Fidel. Kato mitä tässä lukee. Jotenkin ottaa nivusiin toi tykä. Jarmo. Tässä kreaa tuohon tykä uusi. Häh? Tässä sun puhelimessa lukee Jarmo. Oot se huomannut? Talo olisi todennäköisesti katto. Häh? Mitä jäbä? Oot se huomannut? Katsotaan, jos saisi tällä kohdalla se